Moi kaikki, mä oon Anni ja tässä mun vieressä on, Anniina, moikka. me ollaan tiedekasvatuksen asiantuntijoita täällä Jyväskylän yliopistossa. Me ollaan täällä meidän yliopiston tiedeluokassa, jossa käy paljon lapsiryhmiä vierailemassa. Te pääsette puolestanne tutustumaan Jyväskylän yliopiston digitaalisen kansalaistiedekeskukseen, joka ei olekaan paikka, vaan löytyy mobiililaitteesta. Jep, ja miten se tapahtuu, niin me haluttiin järjestää koululaisille suuri linturetki. Siis tosi suuri linturetki. Yhteistyössä Luonto- ja ympäristökoulujen liiton, Luontoliiton ja BirdLifein kanssa. Linturetkelle pääsette havainnoimaan luontoa, kevään etenemistä ja erityisesti lintuja. Tämä on loistava tilaisuus oppia lisää ympäristöstämme ja nauttia ulkoilmasta. Ennen kuin lähdemme retkelle, haluamme antaa teille muutamia vinkkejä lintujen tunnistamiseen. Kun näette linnun, kiinnittäkää huomiota sen väreihin, kokoon, muotoon ja ääniin. Näillä tiedoilla voitte tunnistaa erilaisia lintulajeja. Ja koska niitä lintuja voi olla hieman hankala nähdä tuolla luonnossa, niin avuksi tulee digitaalinen kansalaistiedekeskus. Nimittäin siellä retkellä meillä on mukana käytössä Muuttolintujen kevät-sovellus, joka on digitaalisen kansalaistiedekeskuksen ensimmäinen sovellus. Sen avulla voidaan tunnistaa kaikki Suomessa tavattavat linnut niiden äänten perusteella. Eli me tehdään nauhoitus. Ja sen jälkeen tekoäly tunnistaa, mitkä lajit siellä on äänessä ja antaa ne listauksena meille. Samalla kun itse oppii lajeja, autat myös tutkijoita, sillä kaikki äänitykset tulevat tutkimusaineistoksi. Näinpä. Kannustammekin teitä kaikkia käyttämään sovellusta linturetkelle. Se tekee havainnoinnista hauskaa ja opettavaista. Lisäksi sieltä löytyy vielä kiva lintupeli, jonka avulla voitte itse opitella tunnistamaan lintuja äänistä. Retken alkuun voitte myös linturetkikonetta käyttäen selvittää, mitkä linnut ovat paikkakunnallanne juuri nyt havaittavissa. Suuren linturetken aikana koululaisryhmät eri puolilla Suomea keräävät päivän aikana nauhoituksia. Meitä on kaikkia lähdössä yli 2700 sinne retkelle. Huikea homma. Tiistaina 8.4. julkistamme retken tulokset ja näemme, mitä kaikkea ollaan havaittu. Toivomme, että nautitte linturetkestä ja opitte paljon uutta. Muistakaa pitää silmät ja korvat auki ja ennen kaikkea pitäkää hauskaa. Kiitos kun katsoitte videon ja nähdään linturetkellä. Moi moi!